Helve! Yli huomenna, kun on Runebergin tortun päivä, niin nytten hammaton läski tässä ei maistaa Runebergin torttua. Pääsee vähän torttua lipasemaan. Ja tämä on leipomo Rosteinin tuotos. Muuta kuin sieltä torttupaketti auki ja ihan herkullisen näköinenhän se on. Tuokko on ihan miellyttävä ja hyvin kostealta torttu tuntuu. Tämän lipaistaan aluksi vähän makua tortusta. Joo, kyllä sitä tulee makua. Hei, maistetaanpa. Oho. Oikein herkullista ja kosteaa torttua. Kyllä on hyvä. Tiennäkö? Runebergin torttunakin on oma päivä. Saattaa jotain vielä paliputtaakin tortun takia. Mä en ehkä niin hyvä ole, että niin pitäisi lippusalkoon vetää, mutta on tämä kuitenkin namia. Joo. Suosittelen kyllä leipomo Rosterin Runebergin torttua maistamaan. Okei, maukas. Annetaan tälle arvosanaksi 4,5/5. Sen verran hyvää oli. Mutta jotta hei ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni sosasola. Noin. Hyvät päivänjatkot kaikille vaan. Se on morjesta.